Tuossa mäessä. Voi vei. Ei tota ihan ylös saakka, kyllä puolen mäkeen suurin piirtein pääse. Pitää vähän kaapia näitä hiekkoja pois siitä. Oho. Kato, tääkin on säilynyt ehjänä vielä. Vähän tuli hiki. Ei tuohon pystymäkeen kunnolla kyllä pysty pyörään nostamaan pystyyn, kun kokeilin. Piti raivata silloin niin kuin nokka tänne alaspäin, niin sitten sai helpommin pistettyä. Ja olisiko toi mäki, mikä tossa on? Siinä on toi. Se on kyllä vielä pehmemmän näköistä. Ei auta muu kuin nyt vaan ajalasten edes takaisin täällä. Tämä on ihan helvetin hieno hiekkakuppa tässä pälkäneeltä. Mikä tällaista.